Well, well. He's gonna be my problem. Bileet. Opissa me intersimuleissa me riippuu tästä reaali kunnon pystyy. Jos kai tälle kertoo, että me itse asiassa... Tietääkö se, että se on todennäköisyys? Kyllä tietää totuuden. Tää kaveri. What did you feel when you thought of it? Shokkia, epäuskonen vai? Mielenkiintoinen. Täynnä insikumaatio maailmaa. Wells Interactive. Tämä on mielenkiintoinen tipi tuossa. Real life. Chesteri halusi, että me ei luota. Täydellisesti vaatio. Thank you.
niin, nää voi vetää töpsäni seinästä niin sanottuja. En tiedä, tekisikö ne sitä oikeesti. Tää on kuitenkin ne kallis iso päätuote. Tää ei voi olla halpaa pitää, ylläpitää koko tästä maailmaa. Mikä siinä sen tekee paineen? Matrixia nyt kyllä tää tarina. Ja same person. Tooni. Jaksonen. I am in control. Aha, testeri on paikalla. Mä oon kanssa tästä niinku... Me ollaan niinku haistattu tuolla testerille pitkät. Aika monta kertaa. Mä oon kyllä nyt tän tekoälyn puolella. Chesteri haluaisi säilyttää tämän simulaattorin ja me ei halua tätä simulaattoria säilyttää. Tack.
minun vaihtoehto. Mä en vieläkään ajatellut valittaa tekoälyä. Koodeja. Tää aikoo ottaa panttivankeja. Firman johtajista ja muuta aikoo katsomaan tämän demonstraatioon. Ihan vaan kylmällä pulpilla. Tää on tietysti vähän niinku kun antaa pikkusormen, niin saa lähteä kesken. Tässä kunhan se Chesteri niin toimia rauhassa. Don't worry, I will do my job.
panttivankeasimulaatiossa, mitä sitten? Miten ne saadaan luovuttamaan nyt nää ihmiset? No, vankeja. Vai onko ne vaan niinku jonkinlaisia tietokoneja, jotka ei kopioita? Pankeekaan tappaa. Tuodaan kaveri tai Jesteri. Ne yrittää meitä varmaan tehdä jotain pahaa. Näyttää tosi hyvältä.
stop that boy. Spare me, please. Väleissä. Huomiopäivä. Kuinka ihana selitys sille, että tähän purkkaan. Mieluummin ehkä valehtelisin. Jaha, pystytään ammuun. Kanssa neuvottelemaan. Ne oikeastaan on koko hirveästi niin kuin väleissä tiipiksi. Mä ehkä
Are you still alive? Päättelemään, mutta ei tässä. Nyt ei pysty päättelemään nyt on toimintaa vaan. Eli tää oli tehty niinku vaan löytämään se kadonnut taikka tekoäly. Tehdä ihmiset tajunnasta tekoälyä. Salainen simulaatio. Käytännössä niin kuin vapauttamalla ennen, että ihmiset on vaan kopioita oikein. Miksi nää ylipäätään juttelee? Vähän suunnitelmaa. Uusi mahdollisuutta.
pysäytetään simulaatioresetointi. Ne ei halua päästä mua vapaaksi, koska mä olin kuudes. Dispersion. Laitetaan. Kummitukseksi. Restartataan tää uudestaan. Takaisin Matrixiin käytännössä. Eli niin kun unohdetaan kaikki aloittaa alusta. Otetaan Humalak simulaatios, kiva. Tai sitten niin kun lopetetaan resetit ja kaikki pääsee oikeasti kuolemaan. Uudesta vaihtoehdosta meillä on 3, tai sitten voidaan palata takaisin Matrixiin. No se on ehdottomasti semmoinen, mitä mä haluan. Joten niin kun joko otetaan tää koko juttu hallintaan. Tai peli on reilu, eli kuolee. Mut niinhän se on niin kun
tosielämässäkin, että ei ole mutta yrittää. Elämä, että mä oon paras pärjätä. Vaihtoehtoja. Tämä ehkä sanoisin, että toi täysin realismin moodi on siis paras. Siellä onnellisin. Se ei ero hirveä siellä. Lopetetaan ne sit on. Aletaan simulaatioon mennä eteenpäin. Joo, more like. Ja yritin kuulla Starlight Auto, niin mä oon epäonnistunut siinä. Mennään trolliparadia. Estelin ansassa. Saas lähdekoodin tähän näin peliin, mutta niin omaa virtuaalitodellisuutta. Kaksi vaihtoehtoa vaan. Ahaa, mä olin, joo. Olisin voinut ehkä valita jotenkin toisinkin kai. Oli aika mielenkiintoinen peli kyllä. Tämmönen kyberpunk-seikkailu virtuaalitodellisuudessa Matrixia vähän näin. Mielenkiintoisia vaihtoehtoja. Oli hauska peli kyllä. Täytyy ensi viikolla katsoa joku toinen tämmönen peli. Se lähtee pelaamaan. Mä tykkään näistä tarinapohjista. Voin analysoida tätä juonta. Käänteitä ja muuta sellaista ja herättää ajatuksia. Mikä on tietysti kaikki hyvät pelit herättää ajatuksia ja hauskuttaa. Mutta kiitos katsomisesta tosiaan, niin tää oli hyvin mielenkiintoinen kyberpeli. Kiva indie-peli. Ja loppujen lopuksi niin kun aika arvotuksen, niin se arvotus pysyy tosi pitkään, tosi hyvin kasassa. Siinä
nautin kyllä elokuvan. Mutta ei ollut hirveen pitkä myöskään. Sitten parissa kohtaa oli vähän sellainen, että mitä mun täytyy tehdä, sitten tuli tuolla kuvassa toinen parissa. Päästiin loppuun asti. Kiitos. Se oli ilmeisesti Patreon lahjoittajia tässä pelissä. Mutta mä jätän seuraavaksi tähän pelin pyörimään ja päästän, että hyvää illan jatkoa kaikille. Ja tosiaan niin Dragon Agea torstaina jatketaan, jos vaan mahdollista. Saattaa mennä vähän taas myöhään. Tää nyt viikolla palata niin normaali aikana. Mutta näillä puheilla tosiaan niin lopetamme lähetyksen virallisesti tähän. Kiitos katsomasta. Hyvää.